No ekaa erää tultiin vähän sukkasilla, ettei ei pärjätty kamppailupelaamisessa. Sitten toisen eränä parannettiin ja toinen ja kolmas erä, niin tiukkaa tasaista vääntöä mun mielestä. Ehkä, en tiedä onko omia silmiä, mutta mun mielestä me kärsittiin tänään erittäin paljon tuomaritoiminnasta, mikä toivottavasti playoffissa sitten on niinku tasapuolista, mutta tänään mun mielestäni ei ollut kyllä ihan niinku jiirissään se, mutta tiukkaa vääntöä ja ylpeä kyllä tosta näin niinku joukkueesta. Muutama harmillinen iso virhe tuossa kolmannessa erässä, että kaveri rankas niistä, mutta tyytyväinen kyllä tähän kahteen toiseen ja kolmanteen erään meidän esiintymiseen. Kiitoksia Antti. Ja sitten Pasi, ole hyvä. Joo, hieno matsi taas Tutonkaan, niin kuin nämä kaikki neljät tässä on ollut tämän runkosarjan aikana. Että hyvä taisteluvoitto meille ja pelattiin viksusti toi ihan loppuhetki, kun oli jäähy tulossa. Ei lähdetty höntyilemään ja luovuttaa kiekkoa, vaan kuluttaa vähän sekunteja siihen ja sitten hyvä maalieste. Ja en voi tukistaa joukkuetta. Joukkue eilen 2 pistettä tuolta Heinolasta ja tänään 3 pistettä kotona, niin ihan hyvä viikonloppu tuosta. Tästä on ihan hyvä lähteä jatkamaan ensi viikkoa kohti ja katsotaan sitten, kuka sieltä tulee vastaan. Varmaan keskiviikkoiltana pelien jälkeen tietää, että ei tässä sen enempää. Että hyvää riviä kuntoon ensi viikon aikana ja siitä eteenpäin. Kiitos. Otetaan vielä molemmilta valmentajilta kysymys, kuten tällä kertaa taitaa käydä niin tosissaan, että molemmilla joukkueilla vastustajat selviää playoffeihin vasta viimeisen ottelun jälkeen, niin voiko mitenkään valmistautua playereihin vielä tässä kohtaa, kun vastustajia ei ole tiedossa? Aloitetaan Antista. No, tänähän oli jo hyvää valmistautumista, ei se tosta varmaan paljon muutu peliin. Että niin kuin nämä kaikki pelit, kun silloin kun on panos, niin nämä on kyllä ei tule niin sanottuja helppoja pelejä. Kaikki yrittää satalasissa, niin se tulee olemaan sitten jatkossakin. No, aika tyhjentävä vastaus, että kuitenkin panosta oli kaikilla. Meilläkin 2 peliä tänä viikonloppuna oli, niin molemmissa oli kunnon panos, varsinkin pelitolla oli erittäin kova panos siellä. Niin nehän on yhtä valmistautumista siihen, että sitten katsotaan ne videot sen jälkeen, kun saadaan vastustaja. Mutta ennen kaikkea nyt on tärkeää, että me saadaan meidän viisikkoreeni reenattua tuossa hyvin alkuviikosta ja sitä kautta ollaan valmiita sitten lauantaina, kun kiekko putoaa jäähän. Kiitos. Kiitoksia. Oliko lehdistöllä kysyttä? Sellainen kysymys, että teidän venäläispakki ei ollut mukana tänä viikonloppuna. Onko hän loukkaantunut vai muuten jossain? No, playoffit lähestyy, niin meillä joko pelaa tai ei pelaa. Sekin oli tyhjentävä vastaan. Mites Pasi, tuo teidän lopun tuossa tuonne, missä vaiheessa te teitte ratkaisun, että ette luovu kiekosta ja ota aloitusta tänne päähän, Tuton päähän? No, kyllä se melkein heti siinä, kun katsottiin kelloa. Koko ajan pelaajat huuti toinen toisille, että älä luovu, pidä se kiekko ja sitten saadaan sitä kelloa siihen ja sitten saadaan loppuhetket tuossa iskettyä siihen ja oikeat miehet kehiin. No, tällä kertaa onnistui. Ketä tulee ensi viikolla? Tuleeko loukkaantuneita jo peleille? Keskiviikkoon tuskin tulee ketään. Keskiviikkoon tulee, ei tule, mutta viikonloppuun pitäisi tulla ehkä kaikki. Kiitoksia. Oliko muuta? Ei tainnut olla muuta, joten kiitoksia palmentille päätä lehdistyläisyys tähän.